Tämä ei ole klikkiotsikko. Suomen suurimmat ongelmat, työvoimapulaa, kestävyysvaje, mielenterveyden kriisi, turvattomuus ovat seurausta yhdestä asiasta. Vasemmiston ideologisesta vallasta. Me elämme ajassa, jossa tasa-arvo on muuttunut uskonnoksi. Ja sen pyhä kirja on vasemmiston narratiivi. Jos olet eri mieltä, olet paha ihminen. Jos kyseenalaistat kiintiöt, olet naisvihaaja. Jos kritisoit maahanmuuttopolitiikkaa, olet rasisti. Jos puolustat omavaraisuutta, olet äärioikeistolainen. Ei väliä kuka olet, vaikka olisit yksinhuoltaja. Vaikka auttaisit läheisiäsi, maksaisit verosi, kantaisit vastuuta. Silti jos ajattelee eri tavalla, sinut leimataan. Tämä ei ole tasa-arvoa, tämä ei ole vapautta. Tämä on ideologista tyranniaa, joka on naamioitu hyveellisyydeksi. Tasa-arvo ei ole enää mahdollisuuksien tasa-arvoa. Se on muuttunut tasa-aseman pakoksi, jossa jokaisella on oikeus kaikkeen, mutta kukaan ei enää kanna vastuuta mistään. Missä on tasa-arvo jäteautossa? Rakennustyömaalla. Kuka puhuu tasa-arvosta silloin, kun roskakuskiksi ei riitä kiintiön sukupuoli, vaan oikeat lihakset? Ei kukaan, koska todellisuudessa tämä ei ole tasa-arvokeskustelua. Tämä on vallankäyttöä. Ja juuri siksi Suomi voi huonosti, koska valtio, joka pelkää totuutta, ei voi koskaan olla vapaa. Tervetuloa kanavalle, jossa ei kysytä lupaa puhua totta. Tervetuloa Totuus ilman lupaa.